tuolla kuntavankina, niin se eli tää on tämmönen joku. Tää on muokattu petsi, tää on lukuttu esimerkiksi tosta. Tää on tämmönen niin, että siinä on ollut ensin semmonen suukon kuva. Se veikin siinä vähän se. Ihan. Tää lähtee kyllä silkan pois aina. Mut siitä lähtee myös tää petsin oikeeta väriä. Silleen. Et ei tätä kuitenkaan NS muovaa. Mut siis esim. Toi lähtee silleen sitten toi maha tolleen, eli tää oli ykkönen. Sittemminkin on muokattu noin silmät, niin toinen vahingossa silkan poistoaineella, jota mun pitää tehdä uudelleen. Ja joo, tää on ihan hyvä kuntoinen. Tämmönen näin. Täällä on vähän näitä virheitä, mutta ei se paljon näe. Tai silleen niin. Tää on tämmönen leijona. Eli tää oli numero 2. Tää on tämmönen sellainen alpers. Tää on myös muokattu, koska täällä ei ole näitä tämmöisiä. Tää on 3, niin tää on ihan hyväkuntoinen. Tää on tämmösiä pikkuja nauruna. Ja vähän kynsillä vähän tulee nyt esinekunnoksi. Joo, mutta tää on ihan hyväkuntoinen. Näkin lähtee silkan poistoaineella pois. Joo, eli tää on numero 3. Eli tää on numero 4. Ja tää on myös sitten nyt. Mä en kauhean hyvin nyt näissä. Tää on vähän tämmösiä virheitä. Mä saan tätä pois. Ja vähän tämmönen, ihan vähän likainen. Mä saan vielä pois. Tää on muokattu petsi ja tää on mun ihan ensimmäinen petsi, mitä mä oon ikinä ollut. Joten mä oon vähän poistanut siltä näitä sen vanhoja maaleja, kuten huomaatte vähän. Vähän tämmöstä. Ja ensin tää oli ihan semmonen sellainen toista ihan mustaa kaikkea. Mä poistin sen silkan poistoaineella. Mä voin tehdä tosta ihan valkoisen. Siis myös ettei nää silmät on ihan valkoiset, jos te haluatte ja kaikkea. Tää on nyt tää numero 5 sitten. Tämmönen lehmä. Tää on taas sellainen lisko. Eli joo, tää on muokattu. Ja sitten tän veli, tämä, niin näissä on myös yhden pakettina, jos antaa niinku sen jännän kupun, jolla ne korvat silleen ja sit niillä on semmoset tupsut päässä tai silleen, niin tää on uudespitsi ehtopitseistä. Ja mä tiedän, kun mä oon kunsilakka, niin se meni vähän feiliksi, mutta silti kuitenkin. Ja se on 7. Toissa meni ihan vähän feiliksi, mutta meni sillissä. Kun tän nimi on Folio Fox, mä muutin tän nimeä. Mä en muista näistä nimeä.
yritän keksiä jonkun toisen. Sitten tää on hopeisella kynsilakalla muokattu petsi. Ja joo. Jos tää tähän, niin mä haluaisin sitä pikku extra, jos mä saisin, koska mä oon aika nirsonaisen petseestä, eli mä en halus niinku luopua niillä helpolla. Tähän kurvapoille. Näin tää on mustalla kynsilakalla. Ja mä tuotan vähän virheitä. Ja kaikkea. Sori jos tää on pitkä video. Yhdeksäs. Mitä on nää saa kynsilkan pois aina pois, mutta kun tässä on oranssi, niin se lähtee valitettavasti kynsilkan poisto aina pois ihan kokonaan, että siihen ei jää enää saa oranssia. Että anteeksi siitä, koska mun tarttesin Halloween-pessu, mutta mä oon tehnyt sen. Ja niin, joten mä en tätä enää toista tarvii. Ihana tämmönen näin. Ja tän tosta rintakarvasta. Ja tästä on lähtenyt vähän tuolla. Tossa. Ja tää oli 10. Tämmönen näin. Ja tämmönen. Ja tän nimi on Gago. Tää on yhdessä kasvatettu. Niin mä en kyllä varmaan halus mitään laittaa, kun toi on niin ihana. Ja kaikkea mut kuitenkin. Ja joo, mä katson Harry Potteria. Koska se tulee nyt kuitenkin. Ja seuraavaksi tulee 2 LPS. Siis 1 kulkuneuvo ja 1 rekvisiitta. Itse asiassa on LPS. Tämmöstä hiukan mäkeä vaan silleen, että